Eli ajankohtaista koronarokotuksista ja miten tässä kesän aikana niiden kanssa tulee toimia. Eli mitä kaikkia nyt on rokotussuosituksia? Kaikille yli 18-vuotiaille suositellaan 3 annosta. 4 annokseen suositellut ryhmät on 12 vuotta täyttäneet, voimakkaasti immunipuutteiset, yli 80-vuotiaat sekä muut iäkkäiden ryhmät, jotka on yksin kotona pärjäämättömät, eli joko kotona saa apuja tai asuu hoivakodissa. Lisäksi nyt tänään julkaistiin 70-79-vuotiaiden riskiryhmäläisten suositus 4. annoksesta. Lisäksi 3 annosta suositellaan 12-17-vuotiaille riskiryhmäläisille ja muillekin tämän ikäisille tarjotaan mahdollisuus ottaa 3. annos. 2 annosta suositellaan näille muille 12-17-vuotiaille ja 5-11-vuotiaille riskiryhmäläisille. Muut 5-11-vuotiaat voi ottaa 2 annosta. No sitten mitä tärkeää tai mitä paljon kysytään meiltä on näistä rokottamisista ja rokotustodistuksista, kun lähdetään matkalle. Alle 18-vuotiaiden rokotustodistus on voimassa 2 rokoteannoksen jälkeen toistaiseksi, eli sillä ei ole tiedossa vanhenemispäivää. Monet maat on tähän asti lieventäneet rajoituksiaan, joten on hyvä tarkistaa, tarvitseeko kohdemaassa todella alaikäinen rokotustodistuksia. Paljon kysytään taudin sairastaneista lapsista ja nuorista, jotka ovat sairastaneet taudin ja eivät ole riskiryhmäläisiä, niin he eivät suojan kannalta tarvitse 2 rokoteannosta, koska yksi rokoteannos ja sairastettu tauti vastaa 2 rokoteannosta. Jos on todella tarve rokotuksille, niin paikallisen harkinnan mukaan voi rokotteen ottaa tällainen alle 18-vuotias, kun vähintään 4 kuukautta on kulunut ensimmäisestä rokoteannoksesta tai sairastetusta taudista, riippuen kumpi on ollut viimeisin. Täytyy myös muistaa, että aina ei tarvitse rokottaa päästäkseen kohdemaahan, vaikka kohdemaa vaatisi 2 rokoteannosta, että myös koronatestaus on vaihtoehto. Ja etenkin antigeenitesti ei ole järkyttävän suurihintainen. Sitten noin. Eli mitä sitten tällä hetkellä koronaviruksen kanssa, missä mennään? Epidemiatilanne on tällä hetkellä rauhallinen, että hyvin on tartuntamäärät laskeneet. Mitä rokotuksilla halutaan, niin halutaan estää sairaalahoitoa vaativia vakavia taudin kuvia. Eli silloin tehostaan nostetaan suuri hyöty, kun epidemiatilanne on heikko. Suurimmat panostukset rokotuksia odotettavissa syksyllä tämänpäiväisen laajennuksen jälkeen. Silloin on syytä varautua tehokkaisiin massarokottamisiin. Miltä näyttää rokotuskattavuus, niin oikein hyvältä tällä hetkellä, etenkin vanhemmissa ikäryhmissä, joissa on suurin vakavan taudin riski, niin 3. annoksen kattavuus on yli 80%, joissain ryhmissä jopa yli 90%. 4 annoksia yli 80-vuotiaille on annettu yli 60% koko väestöstä. Mikä selittää sitten osaltaan noita pienempiä kattavuuksia, selittyy sillä, että osa on sairastanut taudin, jolloin he eivät tarvitse taudin sairastamisen lisäksi 3 annoksen ryhmäläinen kuin 2 annosta. Varsinkin nuoremmalla väestöllä on hyvin paljon sairastettua tautia, jolloin he eivät tarvitse 3. rokoteannosta.
sitten miten tänä keväänä annettu rokoteannoksia, eli maaliskuun lopussa annettiin suositus näistä 80-vuotiaiden ja hoivakodissa asuvien rokotuksista, niin sen jälkeen neljänsiä annoksia annettiin enintään 50 000 viikossa. Tästä näkee, että määrät ovat hyvin laskeneet, eli viime viikkoina on annettu noin 10 000 annosta, neljänsiä annoksia viikossa. Koko ajan siellä on myös kolmansia annoksia ja toisia annoksia ja hieman myös ensimmäisiä annoksia. Nämä määrät ovat siis hyvin pieniä verrattuna siihen, että alkuvuodesta annettiin jopa yli 400 000 annosta viikossa. No sitten tänään julkaistu laajennus 79-vuotiaista, niin ryhmän koko on noin, riskiryhmäläisiä on noin 300 000 tässä ikäryhmässä, eli samankokoinen joukko kuin yli 80-vuotiaat, joille tämä suositus on ollut aiemmin. Ikäluokasta on valmiiksi rokotettu jo 30 000, joista näiden aiempien luokkien vuoksi he ovat hyvin pitkälle juuri näitä riskiryhmäläisiä, joten he ovat sitten rokotusten kulutuksesta jo poissa. Miten sitten kesällä järjestetään rokotuksia? Niin rokotuksia on hyvä tarjota koko kesän ajan, vaikka volyymit ovat pieniä, etenkin sen jälkeen, kun halukkaat 79-vuotiaat ovat saaneet neljännet annokset näissä riskiryhmissä. Tärkeintä on tarjota kaikille mahdollisuus täydentää suojaa, jos se on puutteellinen, eli kun lähes kaikille suositellaan vähintään 3 annosta, niin heille erityisesti, tämä koskee myös siis ensimmäisiä ja toisia annoksia, ei pelkästään kolmansia. Ja erityisesti, jotka tarvitsevat tätä 3 annoksen suojaa, on yli 60-vuotiaat ja riskiryhmäläiset. Lisäksi kesän aikana on siis odotettavissa paljon iäkkäiden neljänsiä annoksien antamista tässä 79-vuotiaiden riskiryhmäläisten kohdalla.